hirveä hampaat on lätki. Tuossa sai vanikirjeen, niin aukaistaanpa sitä tässä. Ja oho, täällä on lahjakortti S-ryhmä. Ja lukaistaanpas kirje. Hei, okei, nyt mennään, sori. Olen vain pirun tyytyväinen nyt. Joka kerta kun käyn ympäri, ylivoimainen tubettaja luo sisältöä. En ole kertonut kenellekään muuralaisista tätä aikaisemmin, mutta uskon hampaattomaan läskiin. Keräsin tovereitteni kanssa sinulle rahaa ja lopputulos on 50 € lahjakortti S-ryhmälle. Oho, oho. Voit tätä lahjakorttia hyödyntää mennä ostamaan Varkauden Rismasta muutaman ölyen tai vihreän juoman. Videosi tekee minut onnelliseksi ja katson ne kaikki, jotkin useampaan kertaan. Oma suosikkini on Hampaaton läski esittelee ruokaostokset, osa 18. Terveisiä toivottaa ison mustan kukon väki. Minä, huutomerkki alaviiva Olli, sekä ne, jotka lahjoittivat Joni, Rasmus, Raipe ja Joonas. Toivottavasti teet videoita myös jatkossa. Myöskin olisiko liikaa pyytetty, että tekisit arvostelun Hartwallin Lime et Vodka Long Drink -juomasta. Se tekisi minut erityisen onnelliseksi. Jos voisit kutsua juomaa vihreäksi juomaksi, niin se tekisi minua vielä onnellisemmaksi. Noin, kiitoksia. Huutomerkki Ollille, Jonille, Rasmukselle, Raipelle ja Joonakselle tästä lahjakortista. Tulee muuten käyttöön. Onkin tänään tarkoitus mennä Rismalle tässä aamu tuimaan. Se on nyt 4-7 taitaa aueta. Mutta joskus 8 pintaa varmaan menee. Kiitoksia oikein miellyttävästä lahjoituksesta. Hyvin tarpeeseen tulee. Mutta jotta kirjeen aukaiseminen ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni Ed Redberry. Oi, tekipä se hypyä. Ja olipas oikein marjaisa. No, oikein hyvät uudet viikot kaikille vaan. Se on morjesta.